hei. Tervetuloa taas jälleen uuden Lumastars klubikerran pariin. Me ollaan täällä, mä oon Peik. Mä oon Siiri. Ja mä oon Helsingin Lontoon lukiosta ja... Mä oon Sibelius-lukiosta. Joo. Me oltiin vierailemassa tuossa Susanne Wiedmerin tutkimusryhmässä analyyttistä kemiaa. Se oli suomeksi, joka oli ihanan piristävää, kun on tottunut siihen, että yleensä yliopistolla valitseva kieli on englanti. Ja me siellä tutkittiin kirjallisesti analyyttistä kemiaa, eli sellainen hyvin erilainen näkökulma, mitä kemiaa on aikaisemmin näillä klubikerralla nähty, missä aikaisemmin on nähty sellaista hyvin sellaista, että jos kaadaan tätä tänne ja se toimii. Nyt meillä on semmoinen, että minä laitan tuonne koneeseen ja menen kotiin ja sitten tulen takaisin ja siinä on tulos. Että joo. Joo. Niin. Joo, ja. Jos täällä on joitain uusia, niin tämä Lumastars-ohjelma on tällainen kiva tommoinen, missä on lukio-yliopiston kemian toimiva yhteistyöhanke. Tuossa on 3 väliviivaa, mahtavaa. Eli me lukiolaiset, jotka valmistumme sitten myös joskus, niin tutustutaan Helsingin yliopiston kemian laitoksen tutkimusryhmiin. Ja sitten tehdään tämmönen video YouTubeen, jossa me puhutaan siitä, että kuinka se on tärkeää, ja sitten samalla me vähän murennetaan sitä kynnystä yliopisto-opiskelun ja lukio-opiskelun välillä, että se laboratoriotyöskentely siellä ei ole mitenkään niin paljon erilaista, paitsi se, että opettaja ei enää silleen, siinä on opettaja sanomassa, siinä on vaan se, että sun pitää jotain selville. Nämä Einar, mä en saa puhua. Einar on muilla kerralla, hän oli täällä tänään. Niin nämä klubilähetykset on täällä verkossa. Nämä kaikki löytyy YouTubesta. Tähän on soittolista, jos joku sen soittolistan on luonnos. Muuten ne vaan löytyy Lumastars haulla YouTubesta. Kannattaa katsoa niitä muitakin. Meillä on ollut mielenkiintoisia aiheita. Meillä on täällä näitä tiedelähettiläitä, keitä me ollaan. Meitä on täällä tällä hetkellä 4. Me 3 ollaan Lontoon lukiosta, Helsingin ja Siiri on Sibelius lukiosta, ja ehkä me saadaan tulevaisuudessa muistakin lukioista tänne lisää ihmisiä. Joo. Joo, Siiri siellä. Joo, eli me siis vierailtiin Susanne Wiedmerin ryhmässä. Hän toimii siis tosiaan professorina Helsingin yliopistossa. Ja erityisesti tällä hetkellä siis tuolla analyyttisen kemian laboratoriossa, vaikka eikö se orgaanista, eikö molekyylitieteitä No se opiskeli silloin? Varmaan aika molekyylitieteitä. Silloin. Joo, siis se on kaikki professorit on sellaisia, että joo, mä olin siis tekemässä ihan jotain muuta ja sitten mä tulin tähän sattumalta ja sit se oli mun elämänkutsumus, sit mä oon nyt 30 vuotta. Et se on jos on tehnyt sama homma, ei jaksa sama homma tehdä niin pitkään. Niin ihmiset menee johonkin kavereiden mukana ja sitten ne löytää ehkä myöhemmin sen, mitä niitä tykkää. Niin tosiaan, joo. Siis joo. Ja oli mukana siis käynnistämässä tuollaista kaksikielistä suomi-ruotsi tutkinto-ohjelmaa. Ja kemian lisäksi harrastaa esimerkiksi käsipalloa. Ja taisi mennä silloin meidän vierailun jälkeen vesijumppaankin. Että... Kyllä. Juu. Ja. No tossa oli näitä laitteita, että kuten sanoin, niin analyyttinen kemia on paljon sellainen tutkimuslaitteisto, laboratorio oli semmonen, mihin menee siellä hurisee tietokoneet, ei se ole semmoiset pienen jääkaapin kokoiset laitteet, jossa on vähän valoja. Siellä on toi kaikkien toivottavasti tuntema sentrifugia kapillaari elektroforeesilaite. Elektroforeesi vaan toi laite, niin loppuun sopii tosi hyvin. Mutta se on siis, siihen palataan, se ei välttämättä ole niin tuttu. Joo. Mutta mennään ensin vähän tähän ympäristöön ja bioanalyyttiseen kemiaan. Tässä on tällaista paljon hienoja sanoja. Me ei varmaan tässä käydä näitä kaikkia sanoja läpi tässä nyt. Tässä näkee, tähän voi laittaa pauseen ja sitten joku voi katkaista muunkin hienon jeppäyksen tästä keskeltä puoliksi. Niin siinä on hienoja sanoja. Siinä on kuva, jossa on ihmisiä, keistä me ei tiedetä kukakin on, koska siinä ei ole kuvatekstiä, mutta siinä on ja se kuva on
muutaman vuoden vanhakin vielä. Mutta siis on ihmiset tekee jotain tossa, miten ne tekee. Tää on tärkeää. Joo, kyllä. Ja tosiaan tässä on vähän siitä, että niinku, mitä kaikkea niinku, näitä osa-alueita Joo. on. On klassista analyysiä ja kvantitatiivista ja kvalitatiivista analyysiä ja sitten on instrumenttianalytiikkaa. Joo, eli on analyyttinen kemia, eli jotain halutaan saada selville, niin se voidaan jakaa tolle puolelle analyysiin, sen klassiseen, että laitan vaikka, olette varmaan lukiossa tehneet titraustöitä, että titrataan ja sitten lasketaan. Ja sitten tuolla puolella on instrumentti, joka on sellainen, että laitat sinne ton putelin ja klikkaat, mitä haluat tehdä, sitten 5 tunnin päästä se on tehnyt sen, koska se maksaa enemmän kuin sun elämä se laite ja se tekee kaiken paremmin kuin sinä, koska sä et ole kone. Ainakaan vielä. Niin, se toimii sillai. Ja sitten näistä molemmista voidaan johtaa noihin kvantitatiiviseen ja kvalitatiiviseen, eli siis tuolla puolella niin määrällinen, että tuolla puolella laadullinen analyysi. Kaikki varmaan tajuaa, mitä tästä haetaan. Joo, no analyyttistä kemiaa siis voidaan käyttää esimerkiksi just ympäristönäytteiden tutkimiseen. Kyllä. Että tuossa just niinku tavallaan tuossa kuvassa ja kaaviossa niinku, esitetään, että se näyte eristetään ja sitten nestekromatografisen menetelmin sitä erotellaan ja sitten massaspektrometrian avulla sitten tarkastellaan, että mikä se yhdistö voisi olla. Joo, sitten on niin massaspektrometrikuvia. Että sieltä tulee sitä käyrää kannalta päässyt tätä tutkimaan. Mun pitää opetella tää kemian yökokeeseen, johon on joku alle 50 päivää, mutta mä oon nyt se vielä aivan pihalla siinä, mitä tässä mitäkin tapahtuu. Mä toivon, että se yksi kurssi, millä mä oon selittää tällaisia jotenkuten. Mutta siis Susannehan kertoi siellä tutkimusvierailulla, että he tutkii kaikkea niin luontonäytteistä ihmisnäytteisiin, mutta ihmisestä otettuihin, että kuulostaa kans pahalta. Mitä sanotaan, mutta kuitenkin, että se tutkii laajasti. Niin, se on tosi laaja, niin kuin tuolla on se niin kuin väli, tai niitä, että just mitä tutkitaan. Niin, joo, koska kuten tässä nyt useasti sanotaan, että jos itse ei tarvitse tehdä tutkimusta, vaan se laite tekee sinun puolesta, niin voi käyttää kaiken ajatuksen siihen, että miten voisi tutkia hiuksia tai varpaankynsiä tai suolenpätkiä tai kalansilmiä. Niin sitten saadaan ympäristönäytteitä ja siinä saadaan dataa, hirveät määrät dataa, sitä ei välttämättä tiedetä yhtään, mitä tehdään. Jep. Ja joo, biologisia näytteitä täälläkään, niitä voidaan tutkia kyllä. Joo, kyllä siis tää on analyyttinen kemia on siis sitä, että joku sanoo, että hei, mitä jos tehdään tälleen ja mitä tästä seuraa, sitten se analyyttinen kemian tutkimus sanoo, että hei, no me nyt tutkitaan ja me nyt tehdään tätä ja sitten me tapellaan tämän laitteen kanssa ja katsotaan, että se ei hajoa ja ollaan siellä silleen kunnioittavasti ja sitten sieltä tulee dataa ja sitten meillä on sitä dataa hirveästi ja sitten joku muu käsittelee sen datan ja sitten ne menee tekemään lisää erilaisia tutkimuksia, niin tässä nyt on, että mitä kaikkea voidaan tutkia. Kaikkia sitten varmasti kiinnostaa, että päästään ratkomaan rikoksia, niin tietenkin tätä käytetään myös sitten rikospoliisille ja tosi monet opiskelijat aina kysyvät, että pääsisikö ne vaikka keskusrikospoliisille kesätöihin tutkimaan jotain tällaista näiden tiedoilla, koska totta kai, jos sieltä löytyy kuollut ruumis ja kuolleesta ruumissa saadaan kiskottua jonkun DNA tai jotain muuta näytteitä, niin se on biologinen näyte, jota voidaan tehdä analyyttistä kemiaa, niin se on, tämä on siis toimintamekaniikka. Jep. Ja joo, seuraavaksi on tämmöinen pieni haastattelu, mikä me kuvattiin. Joo, meillä on Susannen haastattelu, haastattelijana Einar ja elektroforensiputki. Ja sitten Susanne vastailee kysymyksiin. Jep. Okei. Esittelisitkö itsesi nopeahkosti? Nopeahko. Nimeni on Susanne Wiedmer. Toimin täällä analyyttisen kemian professorina, eli kemian osastolla, ja pääaineena on analyyttinen kemia.
Tämä on hienoa. Mä arvaan, että sun tutkimus liittyy jotenkin analyyttiseen kemiaan, nyt kun se kerran sun pääaine mahdollisesti ehkä on. Mutta mitä sä tarkkaan ottaen tutkit? Aika paljon tällä hetkellä tällaisia oikeastaan lipidimembraaneja, eli solun kaltaisia biomimeettisiä systeemejä, jossa tutkitaan vuorovaikutuksia liposomia ja yhdistettä välillä. No sitten yhteiskunnalliselle puolelle, niin minkälaisia efektejä sä uskoisit juuri sun tutkimuksen aiheella olevan niin kuin tämmöiseen kaikenkaikkiseen stabiliteettiin ja vaikka tulevaisuuden yhteiskunnalle? Siinä voi kyllä olla aika paljon sellaista perustutkimusta, mitä me tarvitsemme hyvin paljon niin kuin lääketeollisuudessa nimenomaan. Että hyvää kemian tutkimusta, perustutkimusta tarvitaan, koska se on sellaista, mitä ei oikeastaan onnistu lääketieteellisellä puolella. Sitten se toinen kysymys on, neljäs kysymys on se, että tutkiessa tulee varmasti hauskoja hetkiä useammanlaisia, mutta osaatko nimetä näiden hauskojen pikkuputkien lisäksi jotain muutakin hauskaa hetkeä tutkimuksestasi tai jotain erityisen mieleen jäänyttä? Erityisen mieleen jäänyttä on kyllä sellaisia tutkimustuloksia, jotka ovat niin kuin yllättäviä. Että sä oot niin kuin vahingossa tehnyt jotain sellaista, mitä ei oikeastaan olisi pitänyt tehdä, ja sit sä huomannut, että oi, sehän toimi. Esimerkiksi just mä tutkin jossain vaiheessa aika paljon tällaisia joninesteitä. Ja ne oli sellaisia, että yhtäkkiä mä tajusin, että mähän voi laittaa ne vaikka tuollaisen kapilaariin ja ne toimii myös erotusfaasina, ne joninesteetkin. Että se oli aika sellainen vahingossa tapahtuma. Viimeisteleväksi kysymyksiä. Onko sulla terveisiä näille, jotka tätä videota kohta tulevaisuudessa katsovat? Tervetuloa kemian osastoon. Täällä on tapahtuu kaikenlaista hauskaa ja ottakaa yhteyttä, jos on jotain. Ehdottomasti samaa mieltä. Opiskellakaa kemiaa ihmiset. Joo. Olipa kiva haastattelu, se oli oikein avaava. Me linkataan varmaan tonne videon kuvaukseen, tonne alas, ei siis tänne pöydän alle, vaan nyt oikeasti alas, niin Susannen yhteystiedot, että jos jotakuta kiinnostaa kysyä ihmiseltä, joka tekee työkseen tällaista tutkimista, niin sitten ne sieltä löytyy. Tässä on päästä tähän kapillaari-elektrokineettiseen kromatografiaan. Suomen kieli on niin ihanaa. Mutta tässä on kyseessä siis se, että meillä on putki, hyvin ohut, hyvin pieni putki. Ja taas on pitkäkin. Ja sitten siitä niin läpi sisälle pistetään jotain, että se metrin pitoiseen putkeen menee 1 nanolitra jotain ainetta. Ja sitten se niin laitetaan se sähkökenttään, niin siinä alkaa kulkea, ja yleensä nämä kaikki on vähän negatiivisesti varautuneita, koska luonto tykkää olla vähän negatiivisesti varautunut, alkaa kulkea sitä positiivista päätä pitkin. Ja, tai voi olla ihan väärässäkin, mutta sitten siinä yhdessä kohtaa sitä putkea on semmoinen, että sitä puuttuu sitä päällystettä, ja sinne näkyy sisälle, ja sitten siitä se laite niin on silleen, että hei, täällä on nyt tällaista yhdistettä, täällä on tällaista yhdistettä, niin se piirtää tällaisia piikkejä, missä on pystyakselilla se, miten paljon siellä on, ja vaaka-akselilla on aika. Ja sitten tulee semmonen graafi. Olette varmaan tajunnut tässä vaiheessa, että analyyttisessä kemiassa graafi on tärkeä asia. Onko tästä jotain? Ei mun mitään sen syvällisempää varmaan. Että Joo. aika paljon elektroforeesia muistuttaa periaatteessa niin toi pohjimmilleen. Joo, niin hyvin elektroforeettinen sellainen, jos puhutaan kielielektroforeesta tai biologiassa, niin DNA-sekvensoinnissa tai jostain perinnöllisistä jutuista, niin hyvin paljon samanlainen, eli pistetään johonkin väliaineeseen tavaraa, sähkökenttä, ja se liikkuu, ja siis se mittari lukee sen. Taas on myös semmoinen, että se pistää sinne kaappiin ja se tekee sen yön yli. Ei se. Joo, ja tässä on siis näköjään pari kuvaa tästä kaapelista, mihin mahtuu hyvin vähän nestettä, että se kaapeli on hyvin ohutta ja tuossa niin tuo kaikkein, miten päin tää katsojille näkyy, tämä puoli täällä on oikea. Niin kaikki tuossa oikeammassa kuvassa on, siinä näkyy miten kaikkien rakastama Einar yrittää katsoa sinne katkaistuun putkeen sille, kun sen putken halkaisija on, mitä onko jotain mikrometrien luokkaa, niin
yrittää kaistua sinne putkeen. Ja sinne putkeen melkein näki, koska fotoni on niin paljon pienempi asia, että se fotoni pystyy heijastumaan siitä pinnasta ja pystyy näyttämään, että putkessa on tosisältä. Laboratoriossa ei saa tehdä niin, mutta mä kokeilin puhaltaa sit läpi. Ei tullut ilmaa, ei ollut mitään mahkoa saada läpi, mutta oli se ihan siisti. Mm. Eikö se ollut jotain lasia tyyliä, se materiaali, mistä ne oltiin tehty vai? Ei, se oli jotenkin hauska, se oli jotain random, tosi haurasta kovaa ainetta, joka oli päällystetty jollain muovilla, että se oli tälleen, se näkyy, kun sen pystyy laittamaan kaarelle. Niin. Mutta jos otti sen päällysteen pois, niin sehän naksahti niin kuin spagetti. Joo. Ja sitten tuli silleen kelalla niukkaa peliä. Niin. Et sitä oli paljon, se oli tosi mielenkiintoinen, että se on niin pieni, että kun on kemiaa ja kaikki, jotka on ikinä tehnyt kemiaa, niin varmasti sitä mieltä, että kemian laskuissa lasketaan jotain liuosmääriä. Niin miksi ne liukset on aina jotain 10 millimetriä luokkaa, niitä konsentraatioista tulee ihan järkyttävän pieniä ja ne moolimassat on aina, moolimassat on normaaleja, mutta sitten moolimäärät on aina sellaisia 0,0003 moolia jotain ainetta ja siinä tulee 2 desimaalia perään. Että joo, kemiassa ei voi laittaa sen, että voi litratolkulla lutrata jotain 1 000 € litrahintaisia aineita, mutta on hirveetä, kun ne on niin pieniä ne yksiköt aina. Jep. Mutta kiinnostavaa. Kiinnostavaa. Ja joo, no sit tässä on vielä niinku tavallaan, että miten työllistyy analyyttisen kemian niinku, parista, että niinku hyvin monenlaiseen työtehtävään pääsee ja että niinku tuolla on vähän kaikkea periaatteessa, että niinku tuolla on niinku kemian teollisuudesta niinku kaupalliseen alaan ja elintarviketeollisuuteen, että monia yrityksiä. Lukee tuossa 3. rivillä toi Thermo Fisher, niin siellä me sitten käydään kanssa. Joo. Ihan muutaman viikon päästä. Tosiaan siellä sitten on seuraava vierailu, Joo. mikä meillä on. Jeps. Sitten se on siinä. Mm-mm. Tänään oli ehkä vähän lyhyempi kerta. Ehkä jos olitte juuri hakenut popcornit ja karkit ja kaikkea sitten mukavasti sohvan ääreen, niin tämä jo loppuikin, niin pahoittelut siitä. Kuten tässä minä olen jatkuvasti päätynyt vitsiä, niin se tämä analyyttinen kemia on vähän tällaista, että siinä täytyy tajuta, mitä siinä tapahtuu, että voit opiskella sitä, mutta loppujen lopuksi se on hyvin sellaista datan analysoimista. Että tästä on hankalaa sanoa, onko sulla Siiri jotain suurempaa relevanttiuden tarvetta tässä. Että En koe kyllä, että silleen tavallaan aika suoraviivasta, joo. jos miettii, mutta niin. Kuitenkin aika tärkeä osa-alue silleen laajemmassa mittakaavassa. Se on. Jos kaikki analyyttinen kemia vaan naps häviäisi johonkin, niin joissain maailmassa aika erilainen ja tuossa on paljon hankalampaa, että tää on se kemian ala, mitä ajatellaan itsestäänselvyytenä. Ajatellaan, että se on joku sivuaine, joku sellainen, että jos vaikka sanotaan, että mä tutkin jotain metsän ilmanalaa tai jotain tällaista. Missä mulla on aerodynamiikkaa? Mutta jotain sellaista, että aerosoleja ilmassa. Niin ajattelen, että sieltä tulee niin, että joo, se on vaan kuuluu työnkuvaan, että mä laitan sen ja teen analyyttisen ihan sivussa. Mutta ei välttämättä, koska yllättävän moni tekee sen kuitenkin silleen, että tekee se tutkimusta, niin siis se analyyttisen kemian tutkimus lähetetään jonnekin. Vaikka onko Kuusamossa se joku kvanttitietokone. Laitetaan sinne se tieto menee ja sitten se pyörittää sieltä toisen takaisin. Niin analyyttinen kemia on se, joka se on vähän se olihankkija siellä taustalla, joka hoitaa sen homman, mutta se on kyllä ihan ammatti. Että se on ihan tärkeä kyllä. Että se on niin tärkeää, että ihmiset unohtaa sen jo. Jep. Joo. Se on Kajaanissa se lumitietokone. Mä olin silleen, että se on Kuusamo tai se on Kajaani ja sit mä ajattelin, että mä sanon sen väärin, niin sä korjaat, koska Joo, kyllä. Mä oon siis Kajaanista, kuten ehkä muistatte. Niin Joo. Nyt, jos mä en ole Erkillä täällä, niin Fiiri on hirttänyt mut siitä, että mä muistan väärin sen kotipaikkakunnan ainoan nähtävyyden, ei kun en ainakin. Sinä toi kohtaloni täällä. On se linnanrauniot, joiden päälle on laitettu autotiet silleen. Joo. Me on verrattu siihen Raakkujokeen melkein. Niin, siis sen Raakkujen verrattiin koneen, niin sun linnanrannetten päälle autotiet. Joo, nyt tää alkaa lipsua taas tähän aiheessa, mutta joo. Kiitos kaikista tulemasta taas kiittää ja koittaa.